että mä oon käynyt tästä asiasta ensimmäisen väittelevän keskustelun joskus kidinä, niin kuin joidenkin tyyli mun kavereiden tai sisarusten tai jonkun kanssa siitä, kun mä oon puolustanut sitä, että mun mielestä vaikka murhamiehiä pitäisi haastatella. Että mun mielestä meidän meillä pitäisi olla julkisesti narratiiveja, jossa me ymmärretään, miten ne ihmiset toimii ja ajattelee, jotka tekee. Nyt mä en käytä lainausmerkkejä siksi, että mä sanoisin, että murhamiehet ei välttämättä tee pahoja tekoja, vaan mä käytän lainausmerkkejä siksi, että kun ihmiset tekee pahoja tekoja, että se skaala on tosi iso. No niin, ja hei, tervetuloa Suomen toiseksi parhaan podcastin, eli Futukastin seuraavan jakson pariin. Hei, kun ottakaa te vaan. Moi Kaarle, mitä kuuluu? Tai itse asiassa hei, epäkohteliaasti. Moi kuuntelijat. Tervetuloa FutuCastiin. Mun nimi on Isa Krautio, ruudun toisen puolelle istuu William von der Paalen. Terve. Ja kuten sanoin, tervetuloa FutuCastiin. Ja tervetuloa säkin, Vili, sieltä Helsingistä. Me astutaan kaikki, tai jännää nämä triplet zoomit. Näissä on aina niin kuin triplasti säätöä. Aina saadaan säädettyä, se on aina positiivista. Mutta aina tälleen, niin kuin, että vuonna 2020, ennen vuotta 2020 tämä tuntuu täysin absurdilta. Nyt tämä on vaan niin kuin keskustelu. Nyt tämä on vaan ihan niin kuin perus. Tämä on ihan perus. Tälleen ihmiset näkee. Jotenkin mua aina pelottaa näin. Normal. Niin, ja sulla on 3 ihmisen netit, jotka voi mennä pieleen. Ja kaikki lägii vähän, niin me tullaan puhua toistamme päälle varmaan joku 14 000 kertaa tässä, mutta ei se mitään. Lähdetään kokeilemaan. Kyllä. Kaari, tervetuloa taas FutuCastiin. Sä oot tokaa kertaa meillä. Suomen tokaksi parhaassa podcastissa. Niin, totta. Onko ollut monia, jotka on ollut 2 kertaa? Onko mä eka, joka toista kertaa? Et valitettavasti. Perttu, Esko Valtao ja sitten on Antti Vasara, joka ei vielä tullut ulos. Itse asiassa ei ole virallisesti siis vielä ollut 2 kertaa FutuCastissa. Ja Risto Venturi. Niin, kyllä. Ja ei ole itse asiassa muita. Joo, ei ole ketään triplajaksoa vielä. Risto Linturi on ollut 2 kertaa kanssa. Nice. Mut siis, eli siis jo Karli, jos sä tuut taas ensi viikolla uudestaan, niin sit sä oot number one. Niin sit jos mä teen sen triplan, tripit. Kyllä. Mitä sulle menee? Siis niille, jotka ei tiedä, ja on, jos sä seuraat podcastia Suomessa, niin on harvempi ja harvempi ihminen, joka ei tiedä. Mutta Kaarlen keskusteluohjelma on ottanut YouTuben ryminällä, eli sun podcasti, missä sä keskustelet longformina, vähän niin kuin mekin. Joo, en mä tiedä siitä ryminästä. Siis eniten mä nyt oon fiiliksi siitä, että niitä katsomisminut, tai niitä sen parissa vietettyjä minuutteja alkaa tulla aika paljon, että eihän ne katsojamäärät vielä mitään ihan sairaita ole. Nyt olisiko kaikki haastattelut mennyt ehkä jotain 3 000, ja sitten kun mä oon tehnyt koronan jälkeen noita vlogeja, niin ne menee keskimäärin ehkä jonnekin 2,5–3 000. Mutta siis, mitähän mä sanoisin, ehkä 50-60 pinnaa sisällöstä kulutetaan ehkä YouTuben kautta ja sitten loput noista äänipalveluista. Ja sitten YouTube meni nyt 8 vuotta yhtä jaksosta kuuntelua ja se tuntuu niin kuin silleen tosi paljolta, että noin minuuttimäärät, kuinka paljon sen kanssa vietetään aikaa, niin se on ollut se mittari, jota mä oon kattonut. Mutta hyvä kuuluu, tämä on niin kuin periaatteessa tämä sama setup, mistä mä teen tätä mun ohjelmaa täältä mun olkkarista. Ja mä olin silleen suomalaisen podcastin pioneere ja mä aloitin jo joskus 2015 ja 2014 joskus silloin. Ja sit mä aina haaveilin, että mä haluan alkaa joskus tekemään monikamerapodcastia YouTubeen. Sit mä oon tehnyt nyt niitä vähän aikaa ja sit korona vähän vaikutti tilanteeseen, mutta tätä on ollut kyllä tosi kiva tehdä. Ja sit on kyllä, niin kuin, että jos mun alkuperäinen ajatus oli niin kuin koko tässä podcast-hommasta, että jos mä teen, niin ehkä jotkut muutkin intoutuu, niin mä en väitä, että mä oon inspiroinut teidän tekemistä, mutta se, että te teette, kertoo mulle, että muutkin tekee, joten jotkut mun tavoitteet on täyttynyt. Kyllä. Niin, että onko olemassa joku tämmöinen niin kuin morfinen resonanssi jostain, mistä kaikki olisit vaan poiminut, ja sä olit eka, joka hiffasi sen viban jossain, ja sitten me ollaan niin kuin vähitellen tajuttu, että ehkä tämä longform-keskustelu onkin joku juttu, mitä kannattaa tehdä. Ja mä itselleni, sillä ei niin kuin ole merkitystä oikein mihinkään muualle, mutta mä itseäni taputan itseäni olkapäälle iltaisin siitä, että tämä longform oli mulle selkeä tahto ennen kuin se oli globaalisti iso juttu. Että niin kuin, että se selkeästi oli mun mielestä asia, joka syntyi monessa paikassa yhtä aikaa. Mun TV-ohjelma, jota mä tein TV2:lle Kaarlen maailman, niin se loppui 2016, niin siitä lähtien mä haaveilin. Ja kyllähän mun jotkut podcast-haastattelut on ollut jo 2,5 tuntia, 3 tuntia, niin kuin jo silloin vuosia sitten.
Mutta sitten, kun se TV-ohjelma loppui, niin silloin mä olin silleen, että joo, mä haluan alkaa tekemään telkkari tällaista, että siinä on tai YouTube tällaista, että siinä on 3 kiinteitä kameraa ja siinä on pitkät keskustelut ja sitä ei keskeytetä ja sitä ei leikata ja muuta. Ja sitten mä niinku hitaasti menin kohti sitä ja sitten Joe Roganin suosio räjähti ja sitten tuli jotain muuta. Ja sitten mä olin silleen, että okei, proof of concept, että tämä niinku systeemi on toimiva tai että tämä idea, mikä mulla oli, ei ole niin tyhmä. Että selkeästi tässä on jotain. Ja sitten se oli vaan niinku hauskaa sitten, että siitä tuli niinku semmoinen isompi juttu samaan aikaan, kun mä itse haaveilin sen tekemisestä. Nimenomaan ja vähän niinku vastoin ehkä myös semmoista samaan aikaan sitä trendiä, joka yleistyy tai ainakin mitä niinku heitellään koko ajan tuolla, että niinku ihmisten, niinku etenkin milleniaalit ja nuoremmat ihmiset ei pysty keskittyä enää mihinkään, koska katsotaan liikaa Netflixiä tai muut vastaavaa ja halutaan saada kaikki heti, niin se jotenkin niinku ajaa tosi vahvasti sitä trendiä vastaan ja niinku päinvastoin näyttää, että kyllä niinku, on tarve pystyä niin kuin myös kuluttamaan niin kuin just tämmöistä longformia ja syvällisempää keskustelua, mutta että tavallaan niitä mahdollisuuksia ei ole ehkä niin kuin ihan hirveästi ollutkaan. Ja kun mediakin on niin kuin tavallaan pivotoinut aika paljon semmoiseen suuntaan, missä niin kuin ollaan sitten menty vähän mukaan ja niin kuin luotettu siihen, että toi on niin kuin absoluuttisesti totta. Mutta tota jotenkin tuntuu, että tämä on nyt vähän semmoinen vastareaktio siihen ja se voimistuu koko ajan, mikä on niin kuin kiva nähdä kyllä. Ja kyllä tuon attention span niin kuin trendin tai pelon lisäksi vielä se ehkä isompi, jota vastaan mä tietoisesti lähdin taistelemaan, oli se niin kuin kuluttajan tai katsojan tai kuuntelijan aliarviointi. Et se alkoi mua todella ahdistamaan lähes kaikessa kaupallisessa mediassa koko ajan enemmän ja enemmän. Et niin kuin, jotenkin niin kuin siltä kuuntelevalta tai katsovalta tai kuluttavalta ihmiseltä ei voitaisi olettaa tai luottaa minkäänlaista älyllistä toimintaa. Ja asiat on mennyt koko ajan enemmän ja enemmän. Varsinkin jos katsotaan isoja kaupallisia medioita, niin ne on mennyt koko ajan pureskellumpaa ja pureskellumpaa muotoa. Ja tietyllä tavalla klikkiotsikot on tullut keskustelusisältöihin sillä tavalla, että asiat tiivistetään. Ja sitten tuli tämä koko A-studio-trendi, että laitetaan ihmiset eri puolelle kuiluun ja tehdään mustavalkoinen todellisuus. Ja te olette vastaan ja me olemme puolesta ja kaikki tämä, niin sitten se oli ehkä itselle se tärkein, ja sitten alusta asti joutui miettimään sitä, että tästä ei välttämättä tule kovin suosittu, tälle ei välttämättä ole silleen kiinnostusta, tai voi olla, että tämä ei, niin kuin, tämä ei vaan resonoi, mutta tämä on selkeästi jotain sellaista, jota mä itse kaipaan tai kysyn päivittäin, että miksei tällaista enemmän, tai miksi me tehdään noin, tai miksi me pidetään ihmisiä noin tyhminä ja niin edelleen. Niin sitten se oli niin kuin ehkä itselle se isoin semmoinen battle, mitä vastaan lähti. Joo. Se, että kun oli ajatus siitä, että pitää etsiä alhaisin yhdistävä tekijä tai paras alhaisin yhdistävä tekijä, niin se toimii vaan semmoisessa kentässä, missä on pelkkiä alhaisia yhdistäviä tekijöitä. Sitten joku ehkä mietitään kuka, mutta ihmiset on niin kuin hitaasti tajunnut sen, että ei ihmiset halua löytää sitä alhaisista yhdistävää tekijää, haluat löytää uusia yhdistäviä tekijöitä, haastavia yhdistäviä tekijöitä. Ja se on, en mä tiedä, ehkä se on sitten sen takia vaan, että joku on tajunnut kokeilla, niin sitten ihmiset on tajunnut, että meidän ei tarvitse pelaa tätä peliä, missä me yritetään etsiä se helpoin yhdistävä tekijä tai se eniten, se joka niin kuin antaa heti ensisilmäykselle eniten, mutta verrattuna siihen, joka sitä antaa enemmän, mitä enemmän sitä jaksaa tutkia, mitä enemmän siihen jaksaa keskittyä, mitä enemmän jaksaa haastaa itteensä. Joo, exact. Kyllä. Hei, sulla oli yksi keissi tässä sun podcastiin liittyen. Keissi. Rehellisesti. Tämä on keissi. Rehellisesti. Niin, semmoinen keissi. Siis tämä on mielenkiintoinen puheenaihe. En mä tiedä, siis tämä ylipäätään siitä. Meillä oli siis Anu Ubaud nyt maanantaina vieraana Helsingin Sanomien päätoimittaja. Me vähän sivuttiinkin vähän tätä aihetta siitä, että jos sä oot media, mä en tiedä, ollaanko me media, ehkä me ollaan jollain tavalla joku tämmöinen. Tämä tuntuu enemmän siltä, että me halutaan keskustella ihmisten kanssa. On jollain tavalla outo ottaa se, että me ollaan jollain tavalla media. Ehkä me ollaan ja ehkä me joudutaan miettimään näitä asioita. Ehkä me ollaan joku median seuraava muoto. Niin. Niin. Niin, että niin kuin nämä asiat ei ole vaan sitä, että älä jaksa ärsyttää mua noilla kysymyksillä, vaan nämä on sellaisia kysymyksiä, joiden kanssa oikeasti kannattaa painiskella vähän, että saa niistä parhaan lopputuleman. Eli puhuttiin siis Anu Ubaudinkin kanssa siitä, että jos media on yhteiskunnan peili, niin millä tavalla sä peilaat tämmöistä yhteiskuntaa, joka on näin jakautunut tai joka on vähän sekannuksessa itsestään. Ja ihan niin kuin konkreettisesti sitä, mikä sulla oli siis sulla on tämmöinen keskusteluohjelma, jota kuuntelee munlaiset ihmiset, sunlaiset ihmiset, Vilin
tapaiset ihmiset. Ihmiset, jotka ei välttämättä tilaa Ivan Puoppoloa YouTubessa tai lue sen kolumneja yhtä ahkerasti. Niin kuin, vähän niin kuin eri klikki, tämmöinen niin kuin aatteellinen klikki. Ja sulla, sä kutsuit siis Ivanin sun podcastiin, ja mä en tiedä minkä mittakaavan tai kuinka suurunen vastareaktio siitä tuli. Ja mä en halua siis tarttua siihen. Mä haluan vaan tarttua siihen, että se vastareaktio on mielenkiintoinen jollain tavalla. Se suhtautuminen siihen, että tämmöinen niin kuin klikin ylittävä keskustelun aloitus on jollain tavalla riskaapeli tai siihen liittyy näitä kysymyksiä. Haluatko sä itse purkaa tätä tilannetta vähän sun näkökulmasta? Joo, siis se vastareaktion kokohan on ollut tosi pieni, mutta intensiteetti kova. Et se on tietyllä tavalla ollut semmoinen niin kuin neulan kärki tai joku, joka on iskenyt, että niin kuin niitä suoraan sitä vastaan, että mä otin sen Puopolon vieraaksi, niin kriittisiä niin kuin sille, että eri käyttäjä internetissä kommentoi selkeästi, että tämä oli mielestäni virhe tai näin ei olisi pitänyt tehdä, niin niitä yksittäisiä käyttäjiä oli alle 15, mutta tietenkin täytyy muistaa, että onhan se piiri laajempi, jotka on sitä mieltä, että näin ei olisi pitänyt tehdä, koska kaikki, kaikki ei jaksa niin kuin sanoa sitä ääneen tai niin kuin bla bla bla, mutta että, niin kuin mulle se määrä oli tosi pieni, mutta sen impakti oli ihan helvetinmoinen. Kaikkia näitä alle 15, jopa alle 10 tyyppiä, jotka sitten laittoi palautetta, niin niitä 90% niistä palautteista yhdisti jonkinlainen niin kuin passiivis-aggressiivinen sävy. Aika isoa osaa niitä yhdisti jonkinlainen ehkä jopa henkilöön meneminen ja niin kuin tietyllä tavalla tässä mä tiedän myös, että mun oma temperamentti ja oma luonteen piirteet tulee vastaan, että mä luen myös asioita passiivis-aggressiivisena, jota joku muu ei välttämättä lukisi, että jollekin muulle se saattaisi olla vaan niin kuin silleen reipasta internetkeskustelua ja mulle se on silleen, että joku hyökkää mua vastaan. Mutta kyllä siellä sitten oli myös niin kuin ihan selkeitä hyökkäyksiä sellaisia, että niin kuin DM:ssä käytyjä viestejä julkaistiin niitä kysymättä eteenpäin niin kuin silleen omiin kanaviin ja lisättiin ehkä niin kuin jotain naljaileviä kommentteja tai valittiin vähän sisällöstä, että mitä julkaistaan ja mitä ei. Ja jos mä olisin miettinyt sitä etukäteen, niin mä olisin kyllä tajunnut sen, että se tapahtuu, mutta jotenkin mun aivot suojeli mua siitä, että mä en miettinyt sitä etukäteen, että mitä mieltä tästä jengi on, että mä haastattelen Ivan Puopoloa, että, mä en niin kuin, että se tuli vähän yllätyksenä se palaute, että mä en ollut ollenkaan varautunut siihen. Ja niin kuin vaikka mä ehkä kritisoin niitä tapoja, jolla sitä palautetta annettiin, niin kyllä mä ehkä niin kuin haluan kuitenkin tietyllä tavalla antaa niin kuin power to them sillä tavalla, että niin kuin sen kritiikin pohjalla puhutaan vakavista aiheista. Ivan Puopolon maailmankuvassa voidaan nähdä niin kuin antirasistista työtä vähätteleviä elementtejä, siellä voidaan nähdä antifeministisiä elementtejä, siellä voidaan nähdä niin kuin jopa, niin kuin, en mä tiedä kuinka paljon sitä pitää internet korostaa sitä sen maailmankuvaa, mutta että siellä voi jopa nähdä niin kuin silleen äärioikeistolaisia tai alt-right-näkökulmia ja sitten niin kuin tähän maailman aikaan, jolloin huoli ja syy huolehtia maapallosta on aika syvä, niin sitten kuitenkin se niin kuin tällä tavalla hänen maailmankuvassaan maapallo näyttelee materiaalista arvoa ja niin edelleen. Ja niin kuin, että siellä on, se kritiikin pohjalla on mun mielestä niin kuin asioita, joihin ehdottomasti pitääkin kiinnittää huomiota. Ja että niin kuin täytyy muistaa se, että Ivan Puopolon, ja nyt mä ehkä haluan puhua Ivan Puopolosta yhteen kirjoitettuna ja pienellä, ettei puhuta varsinaisesti siitä yksittäisestä ihmisestä. Joo, sun jaksossa niin kuin puhutaan niin kuin jostain semmoinen. Joo, että se on niin kuin tämmöinen keskustelun joku suunta. Niin siitä täytyy muistaa myös se, että mä tulen etuoikeutetusta positiosta, johon Ivan Puopolon näkökulmien tai kantojen mahdollinen satuttavuus ei osu. Et mä en ole niitä ihmisiä, jotka kärsisi siitä, jos Ivan Puopolon ajatuksen haitallisuudet vahvistuisi yhteiskunnassa. Niin se pitää niinku muistaa tässä, että siinä on niinku, tässä on tämmöinen niinku hassuvalta-asetelma-asia. Mutta kyllä mä otin sen, niin kuin sen ensimmäisen kierroksen siitä palautteesta aika tosi raskaasti, ja sitten mä tein yksin puhelujakson, jossa mä puhuin siitä saamastani palautteesta ja sen herättämistä
ajatuksista ja sitten vielä ehkä syvensin lisää sitä, että miksi mä otin sen vieraaksi ja miksi mä koen tärkeäksi ottaa sen vieraaksi ja niin edelleen. Ja sitten tuli niinku siihen, tuli sitten seuraava kierros vielä sitä niinku tietynlaista palautetta, joka oli sitten enää vain yksi ihminen, mutta yksi ihminen, joka osasi tehdä sen tosi hyvin ja tehdä sen sillä tavalla julkisesti, että sekin niinku osui silleen muurinmurtajan lailla niinku paskaksi, mutta kaiken sen jälkeen mä oon ehdottomasti edelleen sitä mieltä, että mä haluan jatkossakin haastatella niitä ihmisiä, joita joidenkin mielestä ei pitäisi. Ja mulle se vaan perustuu yksinkertaisesti siihen ajatukseen, että mä en usko, että me päästään yhteiskunnan vaikeissa asioissa eteenpäin, jos ei me pyritä ymmärtämään, mistä erilaiset ajatusmallit tulee. Ja mä muistan, että mä oon käynyt tästä asiasta ensimmäisen väittelevän keskustelun joskus kidinä, niin kuin joidenkin tyyli mun kavereiden tai sisarusten tai jonkun kanssa siitä, kun mä oon puolustanut sitä, että mun mielestä vaikka murhamiehiä pitäisi haastatella. Et mun mielestä meillä pitäisi olla julkisesti narratiiveja, jossa me ymmärretään, miten ne ihmiset toimii ja ajattelee, jotka tekee. Nyt mä en käytä lainausmerkkejä siksi, että mä sanoisin, että murhamiehet ei välttämättä tee pahoja tekoja, vaan mä käytän lainausmerkkejä siksi, että kun ihmiset tekee pahoja tekoja, että se skaala on tosi iso. Että kyllähän niin kuin toisella puolella on jotkut vaikka äärinationalistit, jotka ajattelee mua vähintään yhtä haitallisena yhteiskuntarauhalle ja hyvälle maailmalle kuin jotkut jotkut ajatukset, kuinka pahana ne näkee Ivan Puopolo-ajatukset. Mähän on ihminen, joka on tuhoamassa suomalaista kansaa ja suomalaisen kansan jatkuvuutta ja Suomen asemaa muussa maailmassa ja mä oon päästämässä kaikki niin kulttuuririkastajat ja maanvaltajat maahan ja niin edelleen. Että mähän olen myös vaarallista ajattelua joillekin ihmisille. Kyllä. Mitä sä, jos mä ihan lähdetään purkaa sitä vastareaktioa ja jos niin kuin yritetään kaivaa sieltä tämmöistä niin kuin ad hominem henkilöön menevien hyökkäyksien takaa jonkun semmoinen niin kuin ajatus tai aatteellinen message, mitä siinä yritettiin sanoa sulle. Mikä se pointti oli niiden takana? Tai niin kuin, onko se sille, että jos sä otat kaiken tämän niin kuin haukkumisen pois, niin siihen ei jää mitään? Tai onko se joku ajatus, josta, että Kyllä siihen jää. Joo. Joo. Kyllä se niin kuin ydinpointti on se, että sen nyt pienellä kaikki yhteen Ivan Puopolon ajatuksessa on antifeministisiä ja joko anti-antirasistisia tai suoraan rasistisia ajatuksia, jotka voi aiheuttaa turvattomuutta ja väkivaltaa ja tietyllä tavalla kehityksen ja edistyksen hidastumista maailmassa. Ja että ne on ajatuksina tai maailmankuvina sillä tavalla haitallisia, ja esimerkiksi niin kuin mun on helppo, niin kuin ehkä semmoinen helpoin, missä, mihin mun on niin kuin helpoin ehkä niin kuin tietyllä tavalla jollain tavalla tarttua tai samaistua, siinä on se, että Ivan Puopolot yhteiskunnassamme joko vähättelevät tai jopa kiistävät kokonaan esimerkiksi rakenteellisen rasismin. Ja mä oon samaa mieltä siitä, että se on niin kuin, sillä voi olla vaarallisia seurauksia, jos sellaista ajattelua tuetaan tai levitetään yhteiskunnassa. Mun mielestä, niin kuin, ja okei, mä tiedän, että mä tulen poliittisesti latautuneesta paikasta, mutta mun mielestä on päivän selvää, että viimeisen 300 vuoden aikana länsimaiseen yhteiskuntaan on rakennettu vitusti rasistisia järjestelmiä ja rasistisia toimintamalleja, ja meidän pitää purkaa niitä ensitilassa suurella vimmalla ja niin kuin suurella innolla ja niin nopeasti kuin vain suinkin mahdollista. Niin sen takia, jos joku julkisessa keskustelussa joko vähättelee tai laiminlyö tai jopa kiistää rakenteellisen rasismin olemassaoloa, niin mä ymmärrän sen kritiikin, että voi olla vaarallista antaa sellaiselle ajattelulle lisää tilaa. Niin, nimenomaan, mutta että jollain tavalla tässä niin joo, jatka. Niin, että jos mä sanon nopeasti tähän väliin, että jos jollain tavalla toi on niin tämmöinen täysin itsestäänselvä totuus jollain tavalla, että tota vastaan nimenomaan on vaikea alkaa väittää vastaan, että jos sun projekti on tämä, minkä sä mainitsit, että näiden niin kuin rasististen rakennelmien purkaminen, ja sitten sulla on ihminen, joka vastustaa tätä, niin mitä enemmän tämmöisiä ihmisiä on, niin totta kai se vaikuttaa siihen sen yhteiskunnan kollektiiviseen kehitykseen jollain tavalla. Ja tämä on sinänsä aika ilmiselvä
juttu, että tämä on ehkä niin kuin yhteiskuntien tarinakin aika pitkälti, että niin kuin mihin suuntaan mennään minkäkin kysymyksen ääreltä. Mutta sitten on ehkä, niin, mutta sit jatka mielellään, mutta ehkä niin kuin se, miten mä tykkäsin keskustella tästä, on se, että miten me tämän asian kanssa diilataan. Niin kuin tähän siis Iivan puopoloihin liittyy sitten mulla se, että mä en sano, etteikö siellä ole ihmisiä, jotka myös, jotka ei ihan, niin kuin, että siellä on ihmisiä, niin kuin, että tuolla varsinkin internetkeskustelussa ja meillä suomalaisessa yhteiskunnassa, jossa on ihmisiä, jotka ihan niin kuin haluaa ylläpitää niitä rasistisia rakennelmia, että ne haluaa, ne on sitä mieltä, että näin sen pitää ollakin, me olemme valkoinen kansa, joka oli täällä ensin ja me olemme arvokkaampia ihmisinä ja niin edelleen. Mä väitän, että yhteiskunnassa on myös tämmöinen ääni, mutta mä saman aikaan väitän, että Iivan Puopolo ei kuulu niihin. Iivan Puopolo mun käsityksen mukaan, ja jälleen kerran puhutaan nyt siitä Iivan Puopolosta pienellä, niin mun käsityksen mukaan Iivan Puopolo kuuluu niihin ihmisiin, joka A, tykkää internetkeskustelusta ja tykkää internetsaivartelusta, tykkää tarttua asioihin, tykkää tarttua sanavalintoihin, kaivaa, kikkailla ja keplotella niin kuin tieteellisiä tietyllä tavalla lähestymistapoja, jolla voi sanoa, että senkin feministi, valitsit väärän sanan tai niin kuin lähestyit väärin tai puutuit väärin yksityiskohtiin, minä voin osoittaa, että pointtisi on väärässä, jolloin se on niin kuin semmoista niin kuin tietyllä tavalla urpoa kikkelimittausta ja semmoista niin kuin tietyllä tavalla vaan semmoista niin kuin pätemisen, niin kuin pätemisteologiaa ja silloin ehkä se mun pointti siinä, että mä haastattelen, niin, sano vaan. Luulet sä, että se ei ole siis tosissaan? Mä luulen, että se on tosissaan sen kanssa, että ei rakenteellinen rasismi ole niin iso ongelma kuin siitä väitetään. Mutta samaan aikaan, kun se näkee, että keskustelu rakenteellisesta rasismista perustellusti tulee osittain tunteellisesta paikasta, sieltä purkautuu hirveästi niin kuin sortoa ja vääryyttä, kun ihmiset puhuu siitä, niin se vaan dikkaa tarttua niihin kohtiin, jossa se näkee, että että tämä tunteellisesta lähtökohdasta tuleminen jättää aukkoja tähän argumenttiin, joten minä puutun niihin, kun mä oon tälleen noheva aikuinen mies, joka osaa argumentoida. Niin, okei, kyllä. Nyt mä näen sun pointin. Mutta eikö se kuitenkin, niin kuin jos vielä... Ja ehkä se mun pointti, niin. Eikö sä jatka vaan tuosta, niin mä kysyn sen jälkeen. Niin, ei kun siis mun pointti vaan se, että ehkä se tietyllä tavalla se yksi suurimmista syistä, miksi mä haluan Iivan Puopolon vieraaksi, on A, tarkistaa, onko se tilanne sellainen, niin kuin mä oletan sen olevan, ja B, jos se on, mä haluan tehdä sen nähtäväksi. Että kun mä en usko, että yhteiskunnalliselle keskustelulle on hyväksi, ja nyt tämä on ehkä helppo viedä pois Puopolosta ja viedä vaikka niin kuin yleiseen poliittiseen keskusteluun, että niin kuin mun jengi, vaikka niin kuin tietyllä tavalla vihervasemmistolainen politiikka on viime vuosina, vaikka Sipilän hallituksen aikana, niin mä muistan muun muassa Ville Niinistö kirjoitti joskus Facebookissa Sipilän hallituksen aikaan, että nyt kun Sipilän hallitus on päättänyt tyhmentää kansaa, niin mä en tykkää siitä, että niin kuin kerrotaan toisten ihmisten toiminnan motivaatiot niiden puolesta ja freimataan ihmisten toiminta ja toimintakehikko ja maailmankuva jonkinlaiseksi niin kuin viholliskuvia käyttäen, koska mä en usko, että se edistää keskustelua. Se voi edistää vihreiden kannatusta ja se voi edistää vihreiden kannattajien ja vihreiden kansanedustajien ja vihreiden puolueen jäsenien oikeassa olemisen tunnetta, mutta se, että... Juha Sipilä freimataan ihmiseksi, joka on ottanut salaisen illuminatinomaisen projektin tyhmentääkseen Suomen kansaa, jotta raharikkaat voivat rellestää paremmin. Niin mä en vaan usko, että siitä on mitään hyötyä. Ja onhan se niin. Myös hemmetin alentavaa tavallaan niin kuin ihmisiä kohtaan niin kuin myös jotenkin ehdottaa, että joku Juha Sipilä niin kuin, ja joku tuommoinen agenda niin pystyisi ylipäätänsä tyhmentämään ihmisiä. Et mun mielestä niin kuin ylipäätänsä koko argumentti on absurdi. Joo, ja sitten tuossa on myös tärkeää muistaa se, että mä valitsen ne vihreät esimerkiksi vaan siksi, koska ne on mun jengiä. Se sama esimerkki löytyisi mistä tahansa muusta puolueesta. Keskustalaiset pilkkaa aina sitä, että no vihreät stadilaisethan luulee, että sähkö tulee seinästä. Ja niin kuin siis, että se poliittinen argumentaatio ja poliittinen tapa käydä sitä keskustelua, niin se on joka paikassa yhtä urpoa. Et siinä ei mun mielestä kukaan ei saa niin kuin free passia sen kanssa. Et mä vaan valkkaan esimerkkeihin niin ne ihmiset, ketkä on mulle lähimpänä.
Niin. Onko toi vähän tämmöistä niinku poliittista growth-hackkaamista silleen, että on, ollaan tajuttu, että yhteiskunta, okay, yhteiskunta niinku ideaalisti toimisi silleen, että ideoista keskustellaan ja paras idea voittaa ja sen mukaan tehdään päätöksiä, mutta nyt niinku ollaan huomattu se, että me voidaankin päästä paikasta A paikkaan B tekemällä tämä tämmöinen toinen kikka. Me vaan vähän niinku jutellaan toisillemme ja jutellaan niille, jotka on vähän niinku siinä rajoilla ja sitten käytetään näitä muita tämmöisiä niinku syntipukkeina, jonka kautta peilata sitä niinku meidän marginaalista kasvua, jonka kautta me pärjätään, koska mehän tiedetään, että me ollaan oikeassa loppujen lopuksi, niin ihan sama, miten me päästään sinne lopputulemaan, kun me vaan päästään sinne, missä meillä on valta-asema. Ja jollain tavalla, jos kaikki alkaa ajattelemaan niin, näin, niin mikään ei toimi. Niin kuin mua rupeaa eniten ehkä niin kuin hatuttamaan tuossa ajattelussa se, että kun musta tuntuu, että sen taustalle on tullut se kyyninen ajatus siitä, että vaikka me tiedetään, että me ollaan oikeassa, niin tämä ei luultavasti kuitenkaan me tuu koskaan menemään sinne, koska täällä on nämä väärässä olevat voimat täällä poliittisessa rakenteessa, jolloin me tyydytään tähän me-ne-diktomiaan ja pelataan niistä meidän kannatusprosenteista ja pelataan siitä meidän roolista sinne, niin kuin siitä meidän palasta kakkua siinä poliittisella kentällä, että se, että me saataisiin sitä maailmaa niiden omien arvojen mukaiseksi, on muuttunut vähän niin kuin sivutuotteeksi sille, että se politiikassa pärjääminen on se tärkeä. Nimenomaan. Ja sitten niin kuin tästä tulee näitä. Ja tästä tulee se, niin kuin se identiteettipoliittinen niin kuin rakenne siinä, että on kokoomuslaiselle poliitikolle edullista esittää sosiaalituen varassa olevat nuoret miehet pummeina ja niin kuin tietyllä tavalla oma pankkiiriliiketoiminta reippautena, jotta niin kuin, että se narratiivi paranee. Ja sitten tätä samaa niin kuin työkalua me käytetään joka paikassa, ja se ehkä niin kuin ahdistaa mua kaikista eniten, että siinä on menty sinne kyynisyyden puolelle, ja sen mä niin kuin koen lukevani kaikesta sitten Ivan Puopolo-kritiikistäkin, mikä mua kohtaan tuli, että siellä taustalla jätetään sanomatta se, että ei se Puopolo koskaan muutu, tai ei hänen kaltaistensa ihmisten ajattelu koskaan muutu, he ovat mennyttä jo. Että tämä pahuus tulee olemaan maailmassa aina ja meidän tehtävä on vaan sulkea ne yhteiskunnan rakenteiden ulkopuolelle tai vaikka me ei saataisi niitä suljettua, niin vähintäänkin käyttää niitä lippuna siihen, että me voidaan näyttää kuinka oikeassa ja kuinka hyväntahtoisia me ollaan. Niin, mutta nimenomaan ja tuntuu, että niin kuin, tai ei voi niin kuin kohdella tämmöistä asiaa myöskään niin kuin tämmöisenä jonkinlaisena ideatyhjönä, että tavallaan se, että et, niin kuin mun piti sanoa siinä aikaisemmin, että siinä on niin kuin valtava ero sen välillä, että sä arvostelet jonkun ihmisen mielipidettä tai sä arvostelet sitä, että sä otit sen vieraaksi kuitenkin. Ja mä ymmärrän sen argumentin ja mä ymmärrän, että niin kuin se platformi, argumentti, mikä aina annetaan, että mille saa antaa platformia, mille saa antaa tilaa. Mutta sitten samaan aikaan niin kuin sanoit, että ellei sitä keskustelua ikinä käydä, niin nämä mielipideet, musta tuntuu, että ne mielipiteet pitäisi saada paljon enemmän valtavirtaa, jotta ihmiset tajuisivat, että ne on olemassa. Jotta sitä keskustelua voisi käydä rakentavammin niin kuin kaikkialla, jotta ehkä sitten, se, jos se tavoite on nyt vaikka kyteä sitten tämmöisiä ei-rakentavia mielipiteitä pois yhteiskunnasta, niin eihän ne saada niin kuin mitenkään pois ilman, että sitä keskustelua käydään tai että ihmiset ylipäänsä on niin kuin tietoisia siitä, että ne on olemassa. Ja se, että oletaan, että on joku tyhjiö, missä mikä ei muutu, niin se ei ainakaan rakentavaa. Ja se on niin kuin vähintään yhtä passiivista tai niin kuin haitallista koko tolle asialle, ainakin niin kuin mun mielestä. Joo, ja sitten tuossa Puopolossahan niin kuin tuon platformaus tai de-platformin ajatuksen kannalta on hassua se, että se on yhden Suomen suurimman TV-kanavan uutisjuontaja. Että kyllä hällä niin kuin varsinaisesti se platformi on jo. Että se, että Kaarlen keskusteluohjelma YouTubessa antaa sille joku 7000 katsojaa lisää, niin se ei niin kuin varsinaisesti ihan hirveästi paina siinä. Niin, no just niin. Tämä. Niin, mutta mä en halua myöskään vähätellä tätä pointtia, koska tavallaan kaikilla on ihan sama platasta niin kuin, riippumatta, niin kaikilla on jonkunnäköinen vastuu tehdä se päätös siinä. Et se on, niin kuin, vaikka mä oon samaa mieltä sun niin kuin päätöksestä, että sä teit oikein, niin kuitenkin se päätös on jokaisella, ihan sama kuinka iso tai pieni on. Et, niin kuin, koska joo, ja kyllä mä oon samaa mieltä siitä. Ja mä oon yrittänyt miettiä sitä, että missä kohtaa, kenen vieraan kohdalla mä ostaisin ton niin kuin hyökkäyksen, tai kenen vieraan kohdalla mulla tuli itsellä se kohda, että oh shit, nyt mä mokasin. Ja tuohon niin kuin tietyllä tavalla tuohon palautteeseen, mitä mä sain, niin siihen pitää vielä muistaa liittää se, että suurin osa siitä palautteesta tuli ennen kuin se jakso oli ollut sen kestonsa ajan ulkona. Niin. Eli se palaute oli lähtökohtaisesti periaatteellinen, se oli otsikkotasolla se palaute, että Iivan Puopoloa ei saa päästää ääneen. Ja niin kuin se, että
Yksi esimerkiksi palautteista sanoi mulle, että ainoa hyväksyttävä tapa, miten mä olisin voinut ottaa sen Puopolon vieraaksi, olisi ollut se, että aina kun se olisi sanonut jotain, niin mä olisin suorasukaisesti huutanut sen päälle. Mä olisin vaientanut sen ja mä olisin huutanut sen päälle ja kertonut erilaisin rakentein tai niin kuin erilaisin termein ja terminologioin, miten hän on väärässä, mutta mä olisin keskeyttänyt sen jatkuvasti ja mulla olisi tietyllä tavalla ollut semmoinen niin hyökkäävä, aggressiivinen ote siihen kaikkien keskusteluun, että joitakin vitutti se, että mä keskustelin sen kanssa, niin. Että mä annoin sille niin ihmisarvon siinä keskustelussa ja että mä jopa törkeimmilläni saatoin nyökkäillä jollekin hänen kritiikeilleen, joissa mä olin samaa mieltä, että tämä on ihan aiheellista kritiikkiä, niin mä niin erehdyin olemaan sen kanssa samaa mieltä joistakin asioista, niin se oli yksi niistä rikoksista, joihin mä syyllistyin. Joo, just näin. Mm. Mä en tiedä siis, en mä tiedä. Ja sitten, mä, niin jatka. Vielä nopeasti tuosta, kun teillä oli se Hesarin päätoimittaja, niin Puopolohan oli 2 päivää sen mun jakson jälkeen Hesarissa minun kehonipalstalla alasti kertomassa siitä, että millainen vartalosuhde sillä on ilman minkäänlaista viittausta sen antifeministisiin tai rasismia vähätteleviin kantoihin. Se oli vaan niin kuin silleen uutisten lukija ja hänen kehonsa. Niin, siinä valossa jälleen kerran se mun platformointi Karlen keskusteluohjelmassa tuntui vähän jotenkin silleen verrattain harmittomalta. Niin, mutta nimenomaan niin. Se tuntuu, että se, niin kun, se on periaatteellinen asia. Ja se on ehkä se niin kun, ehkä, niin kun niin kuitenkin on. Tämän kaiken ydinongelma tässä, että niin kun periaatteet on hyviä ja arvot on tosi tärkeitä ja niin kun niitä pitää seurata, mutta sitten niiden puolustaminen menee välillä niin kun nimenomaan, niin kuin sanoit siinä poliittisessa keskustelussakin, niin se menee sitten vähän niin kuin, sä menet periaate edellä ja sä tuut tosi latautuneesti siihen keskusteluun, jolloin niin kun me ei voida ainakaan niin kun mitään, tai mikä ei tule muuttuu. Että se on sitten semmoista niin kuin huutelua puolin ja toisin edestakaisin, niin. Ja se ei ainakaan nimenomaan. Rakentavaa. Jos menee vaan omien periaatteiden eikä yhteisten periaatteiden kanssa johonkin keskusteluun, niin sit ei ole mitään järkeä. Tai sit niinku sen huomaa tosi alussa, että niinku, sä et ole täällä keskustelemassa. Niin nimenomaan. Ja se olisi niinku tosi joo, ja ehkä toi on niinku laajassa kuvassa se on se, mikä mua ahdistaa tässä poliittisessa keskusteluilmapiirissä ja maailmassa yleisesti on se, että se on nähtävillä kaikilla puolilla politiikkaa se, että ei tietyt asiat tule koskaan muuttumaan. Ja vaikka ollaan järjestelmässä tai keskustelussa, jonka alkuperäinen ajatus oli se, että mennään kohti parempaa maailmaa ja tietyllä tavalla muutetaan asioita ja tehdään rakentavampaa huomista, niin sen pohjalla on silti se, että joo, mutta tietyt asiat ei koskaan muutu. Kusipäät, kokoomussedät tulee aina olemaan kusipäitä, kokoomussetiä ja kettutytöt tulee aina olemaan niin kuin kettutyttöjä, jotka ei ikinä ymmärrä markkinatalouden lakeja eikä ymmärrä valtion velkaantumista eikä ymmärrä bruttokansantuotetta. Että ne niin kuin poliittiset vastustajat on päätetty jo ja niistä on tullut niin tärkeä osa sitä koko poliittista toimintaa, että se olisi hätä, jos ne muuttaisivat mielensä tai niin kuin katoaisivat. Että se koko poliittinen argumentointi perustuu niin paljon niihin viholliskuviin ja siihen, että niin kuin, kyllä mä niin kuin näen just jossain vaikka niin kuin talousoikeistolaisuudessa välillä semmoisia ajatuksia, joista musta tuntuu, että se sanoja itsekään ei usko siihen enää, mutta että se on vaan sen duuni puolustaa sitä ajatusta siksi, että se on niin kuin, meidän jengi nyt vaan tekee tätä. Tämä on meidän tehtävä. Joo, kyllä. Ja siis sitä näkee paljon just, että niin kuin ei halua näyttää epälojallisuudensa edes niin kuin 10% keskustelupointeista, vaan sen takia, että ei halua niin kuin antaa sitä mielikuvaa siitä, että on tämmöinen niin kuin vähän niin kuin horjuva, vaikka se on nimenomaan se, mitä pitäisi tehdä. Pitäisi olla avoin ja pitäisi olla sisäisestikin avoin, mutta sitten to be fair voi olla, että niin kuin puolueen sisäisesti tai tämmöisten klikkien sisäisesti keskustelua käydäänkin. Ja sitä on itse asiassa tosi jännä. Kannattaa mennä niin kuin esimerkiksi YouTubeen katsomaan jotain, joidenkin tyyppien, ehkä niin kuin vaikka sanotaan salaliittoteoreetikkojen tuota videoita, ja sitten mennään sinne kommenttikenttään. Niillä on sisäisiä keskusteluja omista teorioista, ja niin kuin oikeastaan aika niin kuin tämmöisiä laajojakin niin kuin erimielisyyksiä semmoisista yksityiskohdista, mitkä olisi niin kuin täysin, mitä puolustettaisiin ihan täysin sokeasti ulkopuoliselle. Ja niin, mikä tässä on? Et miksi tätä keskustelua ei voi avata jokaiselta puolelta, että hei, meilläkin on näitä samoja kysymyksiä sisäisesti. Niin, mutta mä luulen, että se on, niin menee myös sitä kautta ainakin politiikassa tosi vahvasti, että se on niin kuin, siitä on tullut show business siitä koko hommasta, ja niin kuin, koska kannatusluvut on, niitä kannatuslukuja ei pitäisi mun mielestä näyttää niin kuin muuta kuin vaaleista. Niin, me voitaisiin, niin ylipäätään ne on olemassa, niin ne jo tavallaan tekee sit pelin.
Eli, niin, semmoista metapeliä. Niin, koko niin ajan on. Tavallaan seurataan vähän sitten, missä mennään, mitä pitää sanoa, ja sitten niin sä et voi olla yhtään. Ja siis toihan on niin kuin, taas jos miettii, miksi politiikkaa tehdään, niin politiikkaahan tehdään kansan edun vuoksi, jotta niin kuin nyt tässä tapauksessa vaikka Suomi kehittyisi parempaan suuntaan. Ja okei, meillä voi olla vähän erilaisia näkökulmia siitä, mitkä on niin kuin se paras suunta, mutta meillä on tiettyjä niin kuin absoluuttisia mittareita kuitenkin, niin kuin työttömyyttä ja hyvinvointia ja tämmöisiä, mitä aika helposti voitaisiin seurata. Niin tavallaan jos miettikää, jos Suomi olisi firma tai niin kuin ylipäätänsä mikä tahansa järjestö, missä niin kuin tehtäisiin niin kuin työtä oikeasti yhdessä, niin ei sitä johdettaisi tolle, eikä sitä keskustelua käytäisi tällä tasolla, mitä sitä käydään tällä hetkellä. Et se, niin kuin se peli myös tekee siitä semmoisen asetelman jo valmiiksi, että siellä ei voi saada mitään rakentavaa aikaiseksi. Niin siis demokratia. Mutta se ei ole demokratia mun mielestä. Ei, mä ymmärrän semmoinen niinku pelillistynyt tai silleen, niin semmoinen metapolitiikka jollain tavalla, että niinku pelataan sitä peli rivien välistä jollain tavalla sen sijaan, koska sen sijaan, että se arvokas duuni tehdään siellä, että oikeasti yritetään rehellisesti niin, ja unohdetaan, miksi sitä tehdään ylipäätänsä. Niin. Mennään enemmän vaan siihen, että pitää tulla valituksi uudestaan ja sanoa tiettyjä asioita, niin. Näyttää hyvältä mediassa ja muuta vastaavaa. Niin, se vie kaiken sen fokuksen siitä oikeasta tekemisestä. Ja se oikeasti niin kuin mun mielestä nykypäivänä ei enää voi väittää, etteikö se olisi oikeasti aika niin kuin isossa kuvassa politiikkaa, ja katsoa vaikka jotain Jenkin pressavaalidebatteita ja muut vastaavaa, mitä showta niin kuin siellä käydään koko ajan tämän kaiken ympärillä. Niin, kyllä se on merkittävä osa tuota duunia. Kyllä. Että niin kuin kuinka paljon siitä... Ja, niin, no, Karle, tuu mukaan tähän keskusteluun, kyllä. Mä huomasin, että mä osa teidän keskustelusta menetin siksi, että mun internet was unstable, niin te olitte R2D2 vähän aikaa tuossa puhuessanne, mutta kyllä mä luulen, että mä sain sieltä suunnilleen pihvin keskeltä. Okay. Mutta että mä niinku, fuck, mä puhuin tästä eilen, kun mä tein vlogi, jakson itsekseni, ja se syy, miksi mä tein sen, oli se, että mä olin perjantaina sellaisessa tapahtumassa, jota kutsuttiin muutosmessuiksi, ja siellä oli niin kuin paljon arvostamia niin ihmisiä, paljon arvostamani niin ajattelua ja niin kuin paljon semmoista niin kuin hyvää energiaa siihen, että oltiin kiinnostuneita siitä, mistä asioista mitä asiat voisivat olla tai mihin ne vois mennä. Mutta se, mikä mua ahisti siellä ihan sikana, oli se, että mä olin muutosmessuilla, jonne mä odotin menemään, niin kuin polkupyörätelineet ja näyteikkunat energiaa, että ollaan valmiita laittamaan asioita niin kuin sille remonttiin, mutta sitten siellä niin kuin tuntui tosi kouriin tuntuvasti se, että tietyt osat meidän yhteiskuntarakennetta ja tietyt osat meidän järjestelmiä ovat monoliittisia, niihin ei pidä puuttua. Tai ei kukaan ehkä edes sanonut ääneen, että niihin ei pidä puuttua, vaan niin kuin sieltä keskustelun taustalta kuului ääneen sanomattomana se, että ei niille kuitenkaan mitään voida. Ja siis siinä Iivan Puopolo-haastattelussa muille ihmisille ne järkyttävät asiat oli jotakin muuta, mutta mulle järkyttävintä oli se, että se vielä 2020, tämä ei liity vaan Iivan Puopoloon, koska samaa lausetta toistetaan koko ajan edelleen joka paikassa, mutta Iivan Puopolo 2020 siteeraa vielä Churchillia, joka sanoo, että demokratialla on ongelmansa, mutta se on paras systeemi, mitä me ollaan luotu. Mitä vittua aikuiset ihmiset? Tämä asia saa mut tosi kiukkuseksi. Siis niin kuin, että meillä on tullut internet sen jälkeen. Meillä on tullut faksi sen jälkeen, kun Churchill on sanonut ne sanat. Niin kuin come on. Että, niin kuin, että jotain meidän, niin kuin, että kun tuosta me rakastuttiin siihen demokratian sisällä olevaan kilpailuun ja meidän jengi ja teidän jengi ja meidän jengin brändi. Meillä on tämä brändi, jota mä palvelen, kun mä lähden poliittiseksi ehdokkaaksi. Mun tehtävä on saada kokoomuslaiset näyttämään kokoomuslaisilta ja mun tehtävä on saada vihreät näyttämään vihreiltä. Ja se on ainoa, milloin merkitystä, että ihmisillä on äänestäessään selkeä, ymmärrettävä prosessi valita, että millä tavalla hyvä ihminen minä haluan olla. Ja sitten mä valkkaan niistä näkyvistä brändeistä. Ja siis tämä, niin kuin, mä yritän suhtautua siihen kevyesti, että mä saisin nukuttua öisin, mutta tämä rupeaa ahdistamaan tämä asia mua ihan todella paljon, kuinka vähän me sitä kyseenalaistetaan. Ja niin kuin, tästä tulee hauska aasinsilta siihen, että kun mä olen viimeksi teidän podcastissa vieraan, niin me ollaan räntätty ihan täysin samasta asiasta. Niin ollaan muuten, ja totta, mä nyt muistin. Mä muistin tämän keskustelun. Ihan hyvää päivän jatkoa kaikille, tämä oli varmaan tässä. Me laitetaan tässä sama jakso. Me otetaan siitä jaksosta osi tähän jaksoon, editoiden ne sisään, katso huomaaksi jengi. Ei varmaan joo, usko. Joo, just näin. Ja sitten jos netti pätkii, niin sitten voidaan ottaa sieltä vaan suoraan.
Ei, mutta se kertoo jotain siitä, että on, tota, no, me mietitään tätä silloin, kun mä oon käynyt sunkaan lounaakaan, niin me ollaan juteltu näistä samoista aiheista aika usein. Ja sekin kanssa sanoo jotain, että miksi me ei voida puhua sitä musasta. Mutta kyllä mä pääsen samaan tunteeseen, niin kuin samaan fyysiseen ahdistuneisuuden tunteeseen. Mä pääsen keskustellessani tuosta asiasta, mutta sitten koululaitoksesta keskustellessa mä saan ihan samoja tunteita. Markkinataloutta ja markkinatalouden yksisilmäistä logiikkaa niin kuin, ja sen kyseenalaistamisen vähyyttä, niin siitä keskustellessa mä saan ihan samoja tunteita. Ja yleensä ne liittyy tosi monet mua ahdistavat asiat liittyy niin kuin kilpailun tematiikkaan. Ja se niin kuin, on alkanut vähän niin kuin ehkä vahvistua mulle, että jossain syvällä pohjajuurella mä ahdistun siitä, miten itsestään selvänä yhteiskunta pitää sen, että kilpailu olisi paras tapa rakentaa parempaa maailmaa. Ja niin kuin mä selkeästi huomaan meneväni pois siitä kauemmaksi ja kauemmaksi. Ja mä olin 2018, mä kävin siellä mainostoimistossa 9 kuukautta kokeilemassa, että mitä sillä maailmalla on mulle annettavaa. Ja mä ahistuin siitä maailmasta tosi paljon ja musta tuntuu, että mua ei enää, niin kuin, mä en enää toivottavasti ja musta tuntuu vahvasti siltä, että mä en tuu enää palaamaan niin kuin siihen kaupalliseen työelämään, vaikka mä tälläkin hetkellä teen yritysten kanssa töitä ja teen niille markkinoinnin ja viestinnän strategiaa, mutta se on tosi eri suunnassa kuin mitä se tapahtuu siellä niin kuin maailmassa, mitä mä oon joskus aikaisemmin nähnyt. Ja se perustuu ehkä just siihen, että sille niin. Voisitko puhua vähän lisää tuosta? Joo, siis ihan tarkentaa, koska jos mä, niin kuin sanoisin, mä kuulisin tämän, ja, niin mä voisin vastata, että okei, se terveellinen kuva siitä, että miksi kilpailu on hyvä asia, on se, että jos sulla on niin kuin jonkunnäköinen yhteishenki, yhteisen tekemisen tunne, niin semmoinen kahden tai kolmen tai neljän tai monen ihmisen välinen kilpailu saattaa vaan nostaa toisen tasoon. Saattaa olla vaan niin kuin kannustava energia, saattaa olla jollain tavalla produktiivinen energia. Niin mitä sä vastasit tähän? Et mitä sä oot niin kuin havainnut sen itse? Niin, kun tuossa mun mielestä jo ensimmäinen tavalla feilu on se, että kun mä näen itsessä niin, että meillä on niin kuin ääretön spektri ongelmia tai ääretön spektri asioita, joita me voitaisiin tehdä paremmin, niin heti jos puhutaan kilpailusta, niin silloin useampi toimija on keskittynyt saman ongelman ratkaisemiseen, joka musta tuntuu jo heti resurssien hukkaamiselta. Jos on paljon ihmisiä, joita kiinnostaa saman ongelman ratkaisu, niin ratkaiskaa te yhdessä ja laittakaa se kaikki muu resurssi jonnekin muiden ongelmien ratkaisemiseen, koska ei siitä ole mitään hyötyä, että 7 eri firmaa yrittää keksiä maailman parasta hammastahnaa. Meillä on jo ihan kelpo hammastahna. Johnson & Johnson myy ihan kelpo hammastahnaa. Niin kuin se, että me keksitään sitä TV-mainosta varten joku uusi mikroraaja, joka niin kuin pesee myös hampaiden välit ja sivutuotteena tappaa joku 15 miljoonaa rapua sillä sen muovijätteellään, niin se ei niin kuin se ei tunnu palkitsevalta kilpailulta, mutta että se kilpailu tekee niin paljon järjettömiä asioita järkeväksi, koska se, sillä kilpailulla voidaan perustaa. Tai se, että mun tytär valitteli sitä, että sillä on usein yksinäisiä iltoja, kun sen parhaat kaverit harrastaa joukkueluistelua, jossa 10-vuotiaat lapset harjoittelee 5 kertaa viikossa. What up, youth? Ja kun toi liittyy mulle kokonaan vaan siihen, että ihmiset sanoo, että muutkin tekee näin, ja tämä on se, mitä se vaatii, ja jos halutaan pärjätä, niin tämän se vaatii. Ja siis musta me ollaan niin kuin 100 vuotta, me ollaan testattu sitä kilpailuasiaa, ja kuinka monessa asiassa me ollaan vaan niin kuin menty silleen pienelle alueelle, vaikka joku autot. Kuinka paljon autot kehittyi viimeisen 30 vuoden aikana ennen kuin Tesla tuli ja niin kuin oikeasti ravisteli sitä ennen vaan niin kuin Bemarit ja Volkkarit ja Mersut ja muut kilpaili siitä, että kello on vähän seksikkäämpi muotoilu ja kello on joku niin kuin kuka keksii jonkun siisteimmän kirjan yhdistelmän sen ruiskumoottorinsa markkinoimiseksi. Ei ne enää kilpailu siitä, että mikä on paras tapa liikuttaa ihmisiä paikasta A paikkaan B, tai mikä on kestävin tapa tehdä ihmisten niin kuin transportaatiota tai jotain. Se oli vaan niin kuin se kilpailu siitä, että kellä on se niin kuin sedan, niin kuin leveä sedansarja, 5 niin kuin henkisen sedansarjan voittaja-auto tänä vuonna, ja oho, Toyota Avensista myytiin eniten, Toyotalla on nyt buumi päällä, ja se ei tuonut enää yhteisöön yhtään mitään muuta uutta kuin vaan sille lisää tuotteita kulutettavaksi. Eikö se voi nähdä huonona kilpailuna? Niin, eikö voisi sanoa, että se kilpailu oli nimenomaan huonoa tai liian yksipuolista, että sitten kun tuli oikeata kilpailua niin kuin Teslan muodossa, niin nythän nämä kaikki muuttaa niin kuin toimintatapojaan. Joo, mutta että sitten oli 40 vuotta, niin ei kukaan olisi sanonut, että meillä on nyt tämmöinen huonon kilpailun vaihe. Ne kaikki olisi vaan sanonut, että meillä on nyt tämä täys kilpailu käynnissä. Ei se niin kuin se Tesla mun mielestä, niin eihän se Tesla edes lähtenyt kilpailemaan. Tesla lähti tekemään sähköautoa.
ei se niin kuin kilpailu niiden muiden kanssa, ei se tarkoitus ollut, mun, ainakaan miltä se on ulkopuoliselle näyttänyt, niin ei se mun tarkoitus ollut mun mielestä olla parempi kuin Toyota. Sen tarkoitus oli tehdä parempia autoja. Ei se niin kuin, ja sitten en mä tiedä, siis se on niin kuin ehkä joku semmoinen niin kuin poikkeama siitä, miten mä ajattelen, että miten ihmisten psykologia ja niin kuin toiminnan logiikka rakentuu ja versus, että mikä on joku meidän semmoinen yleinen ihmiskuva, mutta mä en usko omalla kohdalla varsinkaan, että mä pystyn parhaaseen suoritukseen sillä, että mä yritän olla parempi kuin joku muu. Joo, ei siis, mä luulen, että sen todella todella usein just niin, ylipäätään politiikka tai ylipäätään poliittiset ajatukset tai tämmöiset niin kuin universaalit käsitykset siitä, että minkälaiset muut ihmiset on tai miten niin kuin muiden ihmisten pitäisi organisoitua, tulee aika usein siitä, että miten käsittää itsensä ja miten käsittää sen, miten itse toimii parhaiten tai ihmiset lähellä toimii parhaiten. Ja se on ihan hyvä asia, koska yleensä sitä ymmärtää parhaiten itsensä verrattuna kenenkään muuhun, koska sä et ole muiden pään sisällä. Niin. Tuossa mulle se sudenkuoppa tulee siinä, että kun mun kokemus on, että me tosi usein perustellaan meidän toimintaa just poliittisessa kehikossa ja just kilpiittyä ja niin edelleen, niin me perustellaan sillä, että ihmisethän toimii näin ja ihmisethän on tällaisia, eikä oteta huomioon sitä, että meillä on ollut noin 100 vuotta järjestelmä, joka on palkinnut ihmisiä siitä, että se on toiminut näin ja lähtenyt siitä oletuksesta, että ihmisethän on tällaisia. Ja sitten niin kuin se, että tietyllä tavalla niin kuin sanotaan sitä, että joo, että kyllähän meidän perhe tai kyllähän meidän lähiympäristö tai kyllähän me, niin kuin minä ja kaikki ihmiset, joita me tullaan, niin kyllähän meillä on lämpimämmät ja pehmeämmät arvot, mutta kun sä katsot maailmaa yleisesti, niin kyllä ihmiset on aika kilpailuhaluisia ja ihmiset on valmiita tekemään mitä tahansa sen kilpailun eteen. Ja sitten sen narratiivin pohjalta annetaan sitten itselle lupa tehdä kaikkea sitä samaa, koska muutkin tekevät näin. Niin se on se outo peliteoria. Se on niin kuin semmoinen itseään, niin. Niin, siinä on nimenomaan itseään rokkiva semmoinen sykli tai semmoinen outo peliteoria, että jos sä luot tilanteen, missä on niinku yhteen tota, on joku tämmöinen niinku hiljainen sopimus siitä tai jopa ei niin hiljainen sopimus siitä, että nyt me ei kilpaile tai nyt me niinku tehdään yhteistyötä, niin se kilpailuetu siitä, että sä lähet niinku keplottelemaan, on aina läsnä. Oli se niinku jollain tavalla tullut toteen tai ei, niin se etu löytyy aina. Ja se, kun se etu löytyy tai joku peliteoreettinen kikka löytyy, niin se vaatii vaan sen yhden tyypin, joka tekee sen. Ja sitten sulla on tämmöinen arms race taas käynnissä, että nyt jos sä haluat pysyä mukana, okei, sä voit päättää, haluat sä olla periaatteellinen tai pysyä mukana. Se on aika paha. Ja sitten on vaikea sanoa, että onko tämä minkään järjestelmän syy tai onko tämä vaan niinku tämän ulottuvuuden syy, että täällä toimii tämmöiset niin kuin dynamiikat tälleen. Niin, kyllä mä ajattelen, että nämä kaikki on meidän niin kuin, että ne on vähemmän luotuja järjestelmiä, ne on enemmän mun mielestä järjestelmiä, joita ei vaan kyseenalaistettu. Että tietyllä tavalla Amerikasta lähti se jotenkin se semmoinen niin kuin tietyllä tehtaan patruunat ja maksimimäärä tuotantoa ja tehdään niitä autoja ja Detroitin autokaupunki ja markkinatalous ja kapitalismi ja ostetaan niitä mainoksia ja mennään Los Angelesiin ja saadaan siellä koko kaupunki päättämään, ettei rakennetakaan kattavaa metroverkkoa, vaan rakennetaan kattavaa moottoritieverkkoa ja myydään kaikille autot ja sitten syntyi sitä bruttokansantuotetta ja saatanasti hyvinvointia ja rahaa ja kelpaavuutta ja kaikkea. Sitten tuli vielä venäläiset ja heidän kommunisminsa ja kuinka pelottavaa ja saatiin niin kuin kaikki jotenkin yhteisöllisen ja yhdessä tuotettujen perustarpeiden ajatukset niputettua sinne kommunismin koriin. Ja tästä ei tarvitse enää keskustella, koska kuten näemme Pohjois-Koreasta ja Kuubasta, niin kommunismihan ei toimi, joten siihen keskusteluun ei tarvitse enää palata. Ja sitten me ollaan niin kuin just ehkä näyttävimmin demokratian ja markkinatalouden yhteydessä me ollaan vaan niin kuin fiksutkin ihmiset laskettu kätemme alas ja sanottu, että no nämä on ne järjestelmät, mitä meillä on ja nämä lienevät parhaat, koska jos ne eivät olisi parhaat, niin viisaat ihmiset olisivat keksineet jo paremmat. Mutta kun 60 vuoteen kukaan ei ole kokenut tehtäväkseen yrittää miettiä parempia, kun Churchill sanoi, että tämä on paras, sitten niin kuin se kotitehtävä lakkas. Niin tämä on nimenomaan, sori, mä näin Vili, että sä oot sanomassa jotain, mä sanon tähän väliin, että sä voit ottaa, eli ihan sama, että onko keksitty tai mitä, niin nimenomaan tämä asenne on outo. Voidaan palata vähän tässä niin kuin siihen keskustelukulttuuriasiaan ylipäätään, että se asenne on lähtökohtaisesti tosi outo, että ajatellaan, että okei, no mutta ei tässä nyt, mitä tässä on tehtävää, vaikka mä siis, se oli mun pointti. Vili, ota vaan. Se on totta, että se on aika jännä asia ja niin kuin
puhuttiin viime viikolla kirjoista, ja toi menee silleen hyvin tuohon Evolution of Everything-kirjaan, että et tavallaan nämä järjestelmät on, niin kuin, ne on paljon, tämä on ehkä mielenkiintoinen kulma tähän keskusteluun monessakin syystä, mutta lähinnä se, että nämä järjestelmät on, niin kuin, kaikki meidän järjestelmät on loppupeleissä paljon vähemmän niin kuin tarkoituksen mukaisesti luotuja, kun että ne on vaan niin kuin kasvanut esiin. Se tarkoittaa myös nimenomaan sitä, että tietenkin ne pystyisi kehittymään ja niitä pystyisi muuttaa. Ja niin kuin toi kirja esimerkiksi puhuu siitä, että mitä käy esimerkiksi konsepteille kuin avioliitto 50 vuoden sisällä tai keskuspankeille. Ja sitten se miettii, että tullaanko me niin kuin 100 vuoden päästä olemaan silleen, että mitä hemmettiä me tehtiin niin kuin 2020. Ja luultavasti tullaan tietyissä asioissa olemaan silleen, koska näin se on aina mennyt. Jos me nyt katsotaan 1800-luvua, niin kyllä me ollaan vähän silleen, että, niin kuin, että hitto. Niin kuin mitä noikin on ajatellut, mutta sitten siinä ajassa niin kaikki on tuntunut. Mä en tiedä, näittekö te sen yhden semmoisen meemukuvan, jossa oli aztekkeja tai jotain muita Etelä-Amerikan alkuperäisiä kansoja satoja tai tuhansia vuosia sitten pyramidinsa huipulla uhraamassa ihmisuhria kivipaadella, ja sitten yksi papeista ilmoitti muille, että onhan tässä järjestelmässä ongelmansa, mutta tämä on paras, mitä on keksitty. Niin, mutta sitten tuohon vielä, niin kuin, että se mikä mulla on ja liittyy ehkä tietyllä tavalla sitoo takaisin vähän tuohon puopoloon on se, että kun me ollaan niin rakastuneita siihen me-ajatukseen ja tietyllä tavalla viholliskuviin, niin noikin järjestelmät, joita minä esimerkiksi syvästi vihaan, niin mä huomaan, että monet niistä järjestelmistä, kun niitä kritisoidaan, niin niihin esitetään se kritiikki niin kuin sen olisi paha, lihava, sikarisuinen mies tehnyt, keksinyt ja iskenyt paikoilleen. Mm. Et sitä ei niin kuin, niin monet osat mun mielestä yhteiskunnan ongelmista ei ole kenenkään pahuuden seurausta, ne on vaan hyvien ihmisten hiljaisuuden seurausta, että no meillä on näköjään kilpailuun keskittyvä niin kuin rakennelma, jossa parhaiten niin kuin menestyy, kun altistuu sille kilpailulle ja lakkaa sen kyseenalaistamisen ja yrittää sitä vaikka omaa ihmisläheistä, sanotaan vaikka vasemmistolaista agendaansa ajaa niillä kilpailun teorioilla, mitä siellä rakennelmassa on. Ja sitten niin kuin, kyllä se on aina tuntunut mulle tosi vieraalta, että kun mä oon niin kuin katsonut vaikka jotain anarkisteja tai semmoisia niin kuin tosi niin kuin silleen vihaisen kulman vasemmistolaisuutta, niin mä oon aina huomannut sen, että joo, että meidän pohja-ajatukset ja niin kuin haaveet maailmasta ja tietyt solidaarisuusajatukset ja muut on tosi samat, mutta mä en tunnista tota viholliskuvaa, että mä en tunnista sitä, että kerrotaan, että siellä jossain on se paha porvari, joka on luonut. Totta kai se paha porvari hyötyy siitä järjestelmästä tällä hetkellä kaikista eniten, ja se porvari saa, niin kuin Victor gets the spoils, ja niin kuin siitä syntyy hirveästi kärsimystä jossain muualla, että joku muu nauttii sen järjestelmän hyödyistä. Mutta että se järjestelmä olisi laitettu paikoilleen niiden pahojen porvareiden toimesta, jotta niitä köyhiä ihmisiä päästäisiin polkemaan, niin se on vaan mun mielestä, mulle se tuntuu, että se on niin kuin epärehellinen narratiivi. Mm. Niin, se on just tämä. Tähän se tavallaan perustuu, ja siksi se niin kuin ratkaisu ei lähde siitä, että niin kuin lynkataan näitä henkilöitä, vaan se ratkaisu lähtee siitä, että yritetään niin kuin kehittää järjestelmiä ja ymmärtää sitä kokonaisuutta ja nimenomaan käymään sitä keskustelua eri kulmista, jotta, koska kyllä mä luulen, niin kuin, että se paha porvarikin, niin kuin, kyllä on paljon, on, niin kuin kaikki, mä luulen itse, että ihmisiä kyllä kiinnostaa niin kuin tämän maailman jatkuvuus ja myös hyvät teot. Et ei, se on niin kuin, ei se voi olla näin mustavalkoista, että ne, jotka hyötyy järjestelmästä, ei halua muuttaa mitään siinä, ja tavallaan ne, jotka sit kärsii järjestelmästä, niin ne haluaa muuttaa kaiken. Ja tavallaan, mutta jos sitä keskustelua ei käydä, ja sitä ei pystytä käymään ja tuomaan niitä eri kulmia esille, niin sit tavallaan sitä ymmärrystäkään ei synny yhtään. Ja tavallaan, jos sitä ymmärrystä ei synny, niin tuntuu, että asioita ei myöskään niin kuin voi muuttaa. Kyllä. Mä tota siis... Joo, kyllä niin kuin... Niin, sano vai. Jatko vaan, Karle. Mä luen tästä yhden jutun ja sitten mä otan sen puheeksi. Niin, siis mulla oli kaksi asiaa. Toinen oli se, että mun mielestä pahan porvarin yhteydessä ei tarvitse käyttää lainausmerkkiä, kun se on oikeasti paha se porvari. Ja sitten mikä se toinen oli? Niin sitten se, että niin kuin kun puhutaan näistä pahoista porvareista ilman lainausmerkejä tai kenestä tahansa muusta, joka hyötyy nykyisestä järjestelmästä, niin kyllä mä myös huomaan sen, että
kyllä siellä tuntuu olevan sitä saavutettujen hyötyjä, saavutettujen etujen kiinni pitämistä sillä tavalla, että voi kumpa minun lapseni saisi vielä nauttia tämän saman. Että tietyllä tavalla mä oon jo 38-vuotias, mä oon silleen varhaiskeski-ikäinen, mä alan olla jo niitä ihmisiä, joilla alkaa olla silleen lapsia, joiden tulevaisuutta me jo nähdään, että se ei ole enää niin kuin silleen kaukainen tulevaisuus jossain, niin kyllä mä näen sen, että jo mun ikäisissä saati sitten mua vanhemmissa ihmisissä alkaa näkyyn jo se, että mä haluan, että mun lapsella on se mahdollisuus siihen oman kotitaloon ja siihen, että sillä itsellä on se 528 B-mari ja sen vaimolla on se 318 B-mari ja tietyllä tavalla, että ne samat saavutetut upeat asiat on tarjolla myös niille lapsille. Ja sitten mulla oli tosi mielenkiintoinen keskustelu mun oman tyttären kanssa viikonloppuna, kun me juteltiin niin kuin haaveista ja sellaisesta, että minkälaista elämää haluaa elää, ja sillä oli tosi hyvä, kun se ensimmäinen määritelmä oli se, että hän haluaa, että kun hän kuolee, niin hänen päälleen haudata ketään. Että hän on niin kuin sen verran saanut elämässä aikaan, että hänen hautapaikkaa kunnioitetaan, että silloin niin kuin se oma paikka. Ja sitten me lähti siitä se keskustelu sit purkautumaan, ja sitten mä vaan sanoin, että mä oon tosi pahoillani, mutta se, mitä te olette nähnyt meidän vanhempien, niin kuin teidän vanhempienne ja niin kuin mun ja mun ikäisten ihmisten tavoittelevan elämässä ja miten me ollaan niin kuin katsottu naapuria, että kun naapurilla on itseohjaava ruohonleikkuri ja me niin kuin halutaan se sama ja tietyllä tavalla, että me niin kuin pelataan sitä jotain semmoista keskiluokkaista peliä niin kuin siinä, niin sitten mä vaan sanoin sille mun tyttärelle, että mä oon pahoillani, mutta mun käsityksen mukaan teillä ei ole varaa enää siihen. Että te ette voi rakentaa teidän aikuiselämään sen varaa, että te katsotte, että mitä muilla on ja mulla täytyy olla se sama. Et me pelattiin niinku teidän puolesta se kori tyhjäksi, että teille vaan on varaa haluta kaikkea sitä, mitä ympärillä on. Että teidän todellisuus tulee olemaan erinäköinen, tai jos ei se tuu, jos te ette suhtaudu siihen erinäköisenä, niin sitten teidän lapsilla tulee olemaan tosi erinäköinen niinku tulevaisuus teidän jälkeenne. Että meidän vanhemmat, siis minä, hänen vanhempansa ja hänen isovanhempansa, niin me ollaan kustu tämä peli niin pahasti, että niillä ei oikein ole varaa haaveilla samoista asioista. Ja sitten kun mä puhuin sille sen kanssa siitä ja mä kuuntelin sitä niin kuin omaa puhettani sille, niin sitten mä tajusin niin kuin samalla sen, että että jos mä katson mun oman sukupolven vanhempia ja varsinkin vielä mua vanhempia, niin ei suurin osa niin kuin niistä, joita mä näen, niin ei ne ajattele niiden omien lasten kohdalla niin, että niiden lasten todellisuus, materiaalinen todellisuus tulisi olemaan jotenkin radikaalisti erinäköinen. Ihan samaan kauppikseen ne tuntuu olevan lapsiaan tunkemassa ja niin kuin siihen samaan tietyllä tavalla putkeen siitä asuntolainasta ja työsuhdeautosta ja kaikesta muusta. Että ei se, niin kuin se muutoksen tarve ole jotenkin vielä jysähtänyt ja se on mun mielestä ehkä just sitä niin kuin mukavuuden halua, että halutaan pitää niistä saavutetuista eduista kiinni ja kyllä se on vähän mulle semmoinen, joka pelottaa, että niin kuin, se oli tosi siistiä käydä se keskustelu sen 11-vuotiaan kanssa, kun se uskalsi sanottaa ääneen tietyt ovat huolessa, että kun en mä haluu luopua tästä, että kyllä mä haluun niin kuin haaveilla tästä ja tästä. Aikuinen ihminen ei sano sitä enää ääneen, se vaan sanoo, että se järjestelmän kritiikki on järjetöntä, koska se järjestelmä nyt on sellainen kuin se on, niin kuin Churchill sanoi, ja se ei sano sitä ääneen, että niin, mutta kun mäkin haluan sen B-marin. Onko se sun näkökulmasta huono asia lähtökohtaisesti? Tai jos, mä en ihan varmaa, jos mä luen rivien välistä, minkälaisen niin kuin yhteiskunnan sä haluisit ideaalisti esimerkiksi 100 vuoden kuluttua, tai vaikka sun lapsilles, niin onko se sitten huono asia, jos yhteiskunta menee johonkin semmoiseen suuntaan, missä tätä niin kuin jonkunnäköistä, missä ei ole ehkä 10 hammastahnaa, mutta sitten on ehkä jotkut muut arvot sun maailmankuvan mukaan enemmän kohillaan, tai mikä se niinku taustasi oli sen keskustelun takana, koska ei se varmaan kuitenkaan myöskään ole se, siis että lapsi, sun ei kannata tehdä mitään, niin tai sille, että mikä niinku, että koska niin, mitä mä nyt punaisin tämmöisen hyvän pointin, koska mä näen sen sun pointin siinä, ja siis tää on semmoinen juttu, mitä I guess meidän sukupolvi joutuu jollain tavalla ajattelemaan, tai tämä on se uusi, se ei tule enää samanlaisena niin kuin, tämän järjestelmän seurauksena enää se, että niin kuin tämä, I guess, piirakka kasvaa, nyt kun meillä on nämä samat, me joudutaan miettimään ilmastoa enemmän ja tämmöisiä muita asioita, ja tämän sukupolven keskustelu on menossa eri suuntaan, niin mä näen sen sun pointin siinä, mutta niin kuin, näet sä sen huonona asiana, jos sä vastustat tämmöistä, mä en tiedä kuinka paljon sä oikeasti vastustat tämmöistä niin kuin markkinatalousjärjestelmää tai semmoista järjestelmää, joka kasvattaa omaa piirakkaansa, mutta niin kuin, onko se sulle huono asia? Mun mielestä se on huono asia, mutta siis mä en tiedä, miten sä näyttää.
Siis mä en tiedä, mä en ole ihan varma, saanko mä tuosta kysymyksestä kiinni, että minkä sä kysyt olevan, niin kuin, että mitä asiaa sä kysyt, että onko se huono asia mun mielestä? Se, että, että nämä lupaukset ei enää päde. Anteeksi, jos mä olin vähän epäselvä. Se voi olla, että mä olen ehkä päässänikin vähän epäselvä. Joo. Ei, se ei ole mun mielestä millään tavalla huono asia, ja mulle siihen niin kuin henkilökohtainen syy, joka se 2 vuotta on ollut taloudellisesti tosi vaikeaa. Ja jos ottaa sitten taloudellisesta vaikeudesta sen niin kuin huonosti nukutut yöt liittyen laskujen maksamattomuuteen, jos ottaa sen pois, niin muuten mun elämä on ollut ihan tosi hyvää. Että niin kuin, mulle on käynyt tosi selväksi se, että hyvä elämä ei ole kiinni materiaalisista niin kuin mahdollisuuksista, ja se, että mulle se tarkoittaa vaan sitä, että niinku tulevien sukupolvien täytyy ainoastaan päivittää mittareitaan. Ei niiden niinku elämän laatua tarvi huonontaa. Niiden vaan niinku haaveet menee eri suuntaan, että sitten niinku niin, okay. En mä halua edes ehkä tällä aikataululla keksiä mitään vaihtoehtoisia esimerkkejä, mutta että mulla ei ole ollut henkilöautoa 5 vai 6 vuoteen nyt, ja mä en kaipaa sitä millään tavalla. Se ei huonona mun elämänlaatua millään tavalla, että mulla ei ole sitä niinku Bemaria tai Mersua, tai mä asun vuokra-asunnossa, mä oon 38-vuotias ja sellaisilla niin kuin maallisilla tietyllä tavalla, nyt mä kärjistän, mutta miehuuden mittareilla mä oon tosi epäonnistunut siinä niin kuin materialistisessa skabassa, mitä länsimaat meille tarjoaa, ja mä en koe kärsiväni siitä millään tavalla, päinvastoin, että niin kuin, musta tuntuu, että mä elän tällä hetkellä verrattain hiiliniukkaa elämää, mä polkupyöräilen joka paikkaa, ja mä en niin kuin mä ostan suurimman osan mun vaatteistani käytettynä, ja no ehkä just se hiiliniukkuus on siinä mun elämässä semmoinen jonkinlainen, ja se ei ole ollut missään vaiheessa tavoite. Siitä on tullut vaan asia, että mä oon huomannut, että että mun elämän valinnat näyttää menevän siihen suuntaan, että mä en ole ollut missään vaiheessa semmoinen niin kuin taas jälleen kerran kaikki pienellä yhteenkirjoittaa, mä en ole sillain Leo Stranius, että mä pyrkisin miettimään, että kuinka paljon syyllisyyttä mä voin kokea siitä niin kuin banaanissani olevasta tarrasta, vaan tää on vaan lähtenyt silleen niin kuin ajatuksena siitä, että no, toinen on ollut se, että mulla ei ollut varaa kaikkea, mitä mä oon halunnut, mutta toinen on ollut se, että mikä tekee mut onnelliseksi, ja sitten mä oon huomannut, että pyöräily tekee mut vitun onnelliseksi, ja sitten mä oon vaan yhtäkkiä huomannut, että että mä oon huomaamattani ajanut elämään aika hiiliniukkaa elämää, ja se tuntuu olevan tosi hyvää. Niin että tulevaisuus tulee olemaan enemmän täynnä Karleja kuin nykyään. Niin, ehkä tämä on myös ollut myös semmoista vähän niin kuin raukkamaista silleen itsensä valmistamista tulevaisuuteen ennen kuin sitä vaaditaan. Että niin kuin tietyllä tavalla, että mä teen itseni mukavaksi tulevaisuuden maailmaan jo ennen kuin se väkivalloimilta vaaditaan. Että sitten kun muut niin kuin rakentavat niitä bunkkereitaan ja taistelevat niin kuin niiden vähien resurssien puolesta, niin mulla on jo kaikki, mitä mä tarvin siinä vaiheessa. Ei, sä voit luoda silloin sen firman, jota voit alkaa kilpailemaan. Niin. Sä voit olla tämmöinen apokalyptinen konsultti. Ei, mutta mä tykkään puhua sunkaan, Karla, tosi paljon, koska se ei ikinä niin kuin jää, niin kuin ne keskustelun rajat ei ole ikinä niin kuin ne, mitä olettaa yleensä, kun puhutaan näistä aiheista. Ja se niin kuin jollain tavalla niin kuin pakottaa aina semmoiseen niin kuin alueeseen, missä joutuu kyseenalaistamaan ajatuksia, mitä ei ole ehkä välttämättä valmis kyseenalaistamaan heti sillä hetkellä. Sillä, että, Okei, käydään keskustelua tällä tasolla. Mun mielestä on hyvä asia. Pitää käydä keskustelua vähän eri tasoilla. Eikö nimenomaan. Aina saa vähän uutta pohdittavaa, uusia näkökulmia. Kyllä. Kans siihen, mä laitoin sulle viestiä, Karle, eilen, että mä olisin ottanut nämä John Stuart Millin argumentit sananvapauden puolesta, jotka siis totta kai on myös sananvapauden varmaan niin kuin ehkä enemmän sen takia, koska John Stuart Mill kirjoitti tämän aikaan, milloin tästä niin kuin keskustelusta puhuttiin, tai niin kuin sananvapaudesta nimenomaan puhuttiin enemmän, mutta ylipäätään tämmöisen niin kuin keskustelukulttuurin, avoimen keskustelun puolustuksena, niin kannattaa käydä lukemaan nämä John Stuart Millin argumentit, että miksi vapaa sana ja ylipäätään niin kuin vapaa keskustelukulttuuri on hyvä asia. Tässä on paljon, niin kuin, mä voin laittaa tämän Twitterin, tämän artikkelin, ja tässä on paljon niin kuin argumentteja. Tämä aika silleen yksinkertaisesti pysyy perässä ja ei ole niin pitkäkään. Tässä on hyvän käsityksen niistä niin kuin hyvistä ja huonoista puolista. Mutta niin, sano vaan. Niin, kun mä en kerennyt päästä siihen kiinni, mutta se pointti, mihin mä halusin puuttua siinä, oli se, että
Ivan Puopolot yhteiskunnassamme, ja se osa keskustelustahan puhuu tosi paljon sananvapaudesta, ja se niin kuin sananvapaus on jotenkin tosi tärkeä argumentti, niin sitten kun mua taas kritisoitiin siitä, että mä otin sen Puopolon vieraaksi, niin voisi jotenkin ajatella, että mä oon jossain siellä niin kuin sananvapausjanalla, jossain siellä niin kuin Puopolopuolella, mutta se sananvapausargumentti ei itse asiassa ole missään kohtaa ollut mulle tärkeä. Mulle sananvapaus ei ole mikään, niin kuin, että se ei ole mulle mikään kiistaton oikeus, että mulle sananvapaus on vähän sama kuin joku niin kuin right to bear arms, että jossain vaiheessa on sanottu, että vitun tärkeää, että jengillä saa olla aseet, ja sitten siitä ei saa keskustella, koska se on meidän perustuslaissamme, niin mulle se, ei mulla ole vahvaa mielipidettä, mun mielestä on, voi hyvinkin olla asioita, joissa sananvapautta on perusteltua rajoittaa ja bla bla bla, että se sananvapaus argumenttina ei ole mulle ollut missään vaiheessa tärkeää. Mulle se koko pointti niin kuin Puopolossa on vaan se, että jos me nähdään, että yhteiskunnassa on haitallisia ajatuksia, niin miten muuten me ajatellaan, että me päästään parantamaan niitä kuin ymmärtämällä niitä paremmin ja keskustelemalla niiden ihmisten kanssa. Se on se koko mun argumentti ja pointti sen takana, että miksi mä oon ottanut sen Puopolon vieraaksi. Nimenomaan. Kyllä, kyllä. Ja, siis, ja siihen tuohon lisäten jotenkin mä oon tekeminen tuosta edelleen niin kuin vankempia. Tämä on myös siinä artikkelissa, ja se on tämä, että oletetaan tilanne, missä jollain ihmisellä tai jollain klikillä on absoluuttinen totuus hallussaan, ja sanotaan, että se vaan on näin, ei tarvitse niinku kyseenalaistaa sitä, että se vaan nyt on näin, niillä on totuus hallussaan, niin kun tätä jaetaan, tätä tietoa, näitä ideoita jaetaan yhteiskunnan keskuudessa, niitä opetetaan uusille niin kuin sukupolville, ja se leviää yhteiskunnassa, niin on jotenkin tosi oleellista kaikkien näiden uusien yksilöiden kannalta, että miten sitä levitetään ja miten ne ideat omaksutaan, että omaksutaanko ne tämmöisenä annettuna faktana tai annettuna niin kuin julistuksena tai annettuna dogmana tai annetaanko ne tämmöisen niin kuin vuorovaikutuksen kautta, missä ne ideat muovaantuu haasteiden kautta ja muovaantuu kyseenalaistamisen kautta. Mm. Että ihan sama, onko se totuus vai ei, niin kuin siitä totuudesta muodostuu semmoinen niin kuin löllömöllykkä, joka ei niin kuin osaa vastata mihinkään konkreettiseen ja joka ei millään tavalla vastaa minkään näköistä niin kuin, tätä niin kuin todellisuuden rosoisuutta jollain tavalla, jos sitä ei haasteta niin kuin parhailla vasta-argumenteilla. Koska et sä muuten niin kuin ikinä opi niitä syitä, miksi sä oot sitä mieltä, mitä sä oot. Joo. I'd say, eli niinku, koskaan ei ole mun mielestä tekosyytä olla niinku keskustelematta. Joo, ja sitten näin, siis, ja okay, sitten on, tavalla, että jos ajatellaan isoa kuvaa, niin jos ajatellaan isoa timelinea, ajatellaan niinku pitkää maailmankuvaa ja tavoitteita ja muuta, niin sitten se mun kysymys oikeastaan menee siihen, että missä kohtaa keskustellaan, tai missä kohtaa, niinku, että onko ne tietyt ihmiset, joille ei saa antaa ääntä ja joiden kanssa ei keskustella, niin onko strategia niiden ihmisten kanssa, että siinä vaan odotetaan heidän kuolemaa. Että tietyllä tavalla odotetaan, että ne tietyt ajatukset ja mielipiteet vaan kuolee niiden ihmisten mukana joskus seuraavien vuosikymmenien aikana, vai onko jotenkin niin, että just nyt ei ole hyvä aika keskustella niiden ihmisten kanssa, että niiden kanssa keskustelun aikaa joskus myöhemmin. Ja sitten ehkä tuossa vielä on niinku, alkaa mennä vähän silleen hiusten halkumiseksi ja verrattain merkityksettömäksi, mutta et ehkä niinku palaten tähän meidän niinku molempien harjoittamaan sisältöformaattiin. Me tehdään YouTubeen tai me tehdään internetiin näitä sisältöjä. Näiden hyvä puoli on se, että kukaan ei ole pakotettu kuuntelemaan. Että sitten taas, jos niinku ajatellaan Puopolon ajatuksista ja muuta, niin sitten kyllä mä ymmärrän taas sen tosi hyvin se argumentti, että jos Puopolon annettaisi jossain TV2 arki-illassa täysin ilman kritiikkiä kasuaalisti laukoa jotain ajatuksiaan siitä, miten rakenteellista rasismia ei ole olemassa, niin kyllä mä pystyn näkemään sen ahdistavuuden ja jopa väkivaltaisuuden niin kuin sille vähemmistön kuuluvalle ihmiselle, jolle vaan tullaan sen himaan lukemaan sellaisia totta asioita. Totta kai, ja sehän ei ole keskustelua. Se ei ole niin, kriittistä keskustelua tai tarkastelua, mutta se on niin kuin täysin eri asia. Ne asiat, kun mun mielestä se ei ole hiusten halkomista, mun mielestä ne kaksi asiaa on kuitenkin täysin eri planeetalla. Ja niin se kritiikki on niin kuin, niin, se pitää niin kuin ehkä muistaa nimenomaan kyllä tuo aspekti kanssa. Se, ei ole niin, se formaatillakin on väliä ja niin kuin platformilla ja niin kuin sillä tavalla, mikä se tehdään. Ja niin, myös ja sille, tausta-ajatuksilla. Joo, ja just, niin, ja just se, että tämä meidän rehellisesti, tämä on keissi. että just tämä, että tämä on niinku ehkä se viimeinen linnake, miksi mä puolustan sisältö, ei mene väkisiin kellekään.
että kuka tahansa, niin kuin, että tämä on aina aktiivinen päätös kuluttaa tätä sisältöä. Mutta hei, mulla alkaa tulla aikataulu vastaan. Samoin meillä mä luulen, musta kyllä. Musta on upeeta. Joo, että kun tässä mentiin tähän niin kuin vastapuoleen hartioiden hieromiseen, niin musta on upeeta, että te teette mitä te teette ja niin kuin, hauskaa olla vieraana ja niin kuin, toivottavasti saadaan jossain vaiheessa otettua tämä pallo toisinpäin, että istutte molemmat täällä sohvalla ja tehdään sitten kolmestaan ja niin edelleen. Sitä odotellessa tullaan mielellään ja kiitos. Ja kiitos myös kaikille katsojille ja kuuntelijoille. Muistatkaa kommentoida, mitä mieltä olette. Kaikkea hyvää. Joo. Kaikkea hyvää. Kiitos Kaara, kun tulit. Kiitoksia. Tämä on aina kivaa. Kiitos. Moido. Yes. Kaikkea hyvää. Moi. Moi. Moi.